se olisi tänään sateinen. 400 metrin jälkeen käänny oikealle, lähettiin sitten käänny vasemmalle. Matkailee täällä kehitysmaassa nimeltä Suomi. Onhan tää olevinaan hieno maa. Ei tää niin hieno maa, mitä tässä annetaan niinku ymmärtää. On kaiken näköisiä hienoja käänny juttuja, oikealle, mutta kellä niihin on sitten käänny vasemmalle. Rahalla, niin se on sitten se toinen kysymys. Tai sanotaanpa nyt vaikka terveydenhuolto. Julkisella terveydenhuoltopuolella ei oikein tutkita kunnolla, ei tehdä tutkimuksia, kun ei ole varaa tehdä niitä. 300 metrin jälkeen käänny vasemmalle. Täällä on monia diagnooseja tulee sitten vasta niin myöhään. Sit kun on alkanut olla jo kunnon vaivoja, niin sitten vasta tulee diagnoosi, että sinulla on tämmönen ja tämmönen tauti. Käänny vasemmalle. Ja sitten siinä useasti ikävä kyllä käy sitten niin, että se on sitten menoa, kun ei ole reagoitu riittävän ajoissa asioihin. Tämmönen hyvinvointivaltio tää meidän maa. On täällä tietysti varmaan maailmassa huonompiakin maita, siis silleen jos ajattelee, että on varmaan asioita paljon huonomminkin maailmassa, mutta kyllä jos ajattelee, että mitä nämä meidän päättäjät ja hienot instanssit, mitä täällä on niin oikein suunniteltu, niin mitä ne antaa niin ymmärtää tonne niin muihin maihin ja maisemiin, että miten täällä hommat hoidetaan, niin se on vähän sellaista kilpien kiillottelua tää Suomen meininki. Se vaan on näin! En tiedä missä pilvilinnoissa nämä jotkut ihmiset elää, mutta ei näe näitä asioita. Täällä ei todellakaan ole hyvin asiat kaikilla. Täällä on aika paljon semmosia ihmisiä, millä on asiat todella huonosti. Ja mitä tekee sitten eduskunta? Ei oikein mitään. Kyllä täällä monta asiaa pystyttäisiin tekemään, jos vaan poliittisesti olisi halua niitä asioita muuttaa, niin pystyttäisiin tekemään paljon paremmin näitä juttuja täällä, mutta ei. Ei se vaan, ei ole poliittista tahtoa. Poliittista tahtoa löytyy, että tänne vaan venelasteittain porukkaa, me autamme. Mutta se mua ärsyttää, että omaa kansaa ei auteta. Se on niinku se ärsyttävin piirre. Ensin pitäisi saada omat kulmat kuntoon silleen vähän paremmin. Ja sitten voitaisiin siirtää sitä apua muuallekin. En tiedä. Tuntuu, että mä oon niin yksin näiden ajatusteni kanssa, että en tiedä. Ja sitten mitä täällä on näitä puolueiden puheenjohtajia, niin näähän on kaikki käytännössä rikkaita. Ei niillä ole mitään käsitystä siitä niinku pennin pyörittämisestä, että miten pystytään pennillä elämään pitkään, tai nykyään sentillä, mutta kumminkin. Ei ole käsitystä ja sitten nämä on olevinaan niin avokätisiä, että meillä on niin hyvin asiat täällä, että kyllä menee ja sitten pistetään parit miljardit menemään tonne EU-tukipaketteihin. Tää on ihan sairasta tää touhu täällä. Ja sitten pistetään turvesysteemit alas ja täällä ei ole enää mitään huoltovarmuuttakaan tässä maassa. Tää on kovaa kyytiä menossa. Ihan oikeesti niin sanon näin, että te ketkä asutte maalla ja olette mahdollisuus puilla lämmittää ja teillä vaikka mettääkin siinä on ja joku joki virtaa siinä vieressä ja kaivo on pihassa ja raikasta ja ravitsevaa paistiainesta pomppii rusakon muodossa siinä pihalla riittämiin, niin te olette oikeesti vielä joskus herran kukkarossa. Te olette vielä herran kukkarossa jossain kohtaa. Ja mitä syrjemmässä olette, niin sitä paremmin pärjäätte. Sitten täytyy vaan toivoa, ettei tule näitä mitään sellaisia juttuja, mitkä vaatisivat terveydenhuoltoa, koska sellaistahan ei käytännössä sitten siinä tilanteessa ole.
todella rikkaille. Tulee olemaan aikoja, joista on vaikea selviytyä. Se on ihan selvä. Tää on niinku, ei tarvi olla selvinnäkijä, että tän näkee tän tilanteen. Minä yritän teitä kansalaiset parhaani mahdollisuuksieni mukaan valistaa tähän tulevaan. Ja se tulevaisuus on todella, todella synkkä. Todella synkkä tulee olemaan. Se tulee olemaan myös rikkaille synkkä. Mutta ne porskuttaa tietysti pisimpään, kun niillä on mahdollisuuksia siihen, mutta jossain kohtaa tää tulee tää ikävä tilanne koskettamaan myös kaikkia. Kyllä tää, ja se on ahneus, mikä tää tilanne johtaa. Se yleinen ahneus on se syy. Täällä on ihmiset niin kyltymättömiä kaikkeen ja näin. Tulee taas mieleen, kun mua väitetään ahneeksi. Joo, oon mä tietyllä tavalla ehkä ahnekin, mutta jos mulle joku tarjoaa jotain tavaraa, niin kyllä mulle se käytettynä kelpaa, ei siinä mitään. Mut siinä on myös sitten tämmönen juttu, että kun tossakin oli joskus naapurissa asu kaveri, mikä kovasti halusi kaiken näköistä ja mä hänelle kaiken näköistä annoin, niin siellähän ne oli sitten menossa roskikseen tai serrikeräykseen, kun se siitä muutti pois. Ja toinen juttu, että mä hänelle vakoliittimiäkin annoin, mä olin itse saanut niitä lahjoituksena muutaman kappaleen, niin mä annoin sille 10 vakoliitiltä, niin ei se osannut niitä käyttää. Ei se osannut sitä väkkyrää avata siitä ja se yritti työntää niitä, mutta ei osaa tulla kysymään. Se on mun mielestä paha puute ihmisessä, kun ei osata kysyä. Sitten mä annoin yhdet hedarit, $300 hedarit siihen aikaan, mistä puuttu johto. Siinä olisi, tai johto oli, mutta se oli poikki, että se olisi pitänyt juottaa se liitin. Ei osattu juottaa sitä, niin mun mielestä on aika turhauttavaa antaa niin kuin tavaraa tällaisille henkilöille, mitkä sitten ei käytännössä sitä osaa laittaa. Ja sitten täällä on tässä muutamia henkilöitä ollut silleen, että niille kelpaa tommonen käytetty ammattikama, ei siinä mitään, ja jos se on mulle turhaa, niin ihan mielellään siitä sitten luopuukin siinä kohtaa, kun tietää, että se menee oikeasti käyttöön. Mutta kyllä se niinku hirveätä haaskuutahan se on, jos niinku jollekulle antaa ja sitten huomaa, että sitä ei arvosteta ja näin, niin kyllä se antaa sellaisen tietynlaisen asenteen, että enpä mä viitti kyllä ihan hukkaa heittää toimivaa tavaraa. Mutta sekin on sitten tietysti totta, että jossain kohtaa se heikko henki sitkahtaa, niin sitten mieluummin toivoisi, että sinne tulisi ne kukkona tunkiolla polttivat tyypit, mitkä vaikka myis ne tavarat sitten niitä tarvitseville. Se ei ole siinä kohtaa mitään väliä. Tai mä luulen, että mua ei kiinnosta se asia enää. Tai sit mä kattelen tuolla pilven reunalla ja naureskelen, että taistelkaa pojat, taistelkaa, saatte banaania. Tai jotain muuta vastaavaa, mutta siinä se on se syy, miksi mä hirveästi joppaile mitään, että mä oon myynyt mitään kamoja missään ja olen kyllä antanut pois, mutta sekin on hirveän vähäistä, kun en oikein kelpaa kellekään. Se on kyllä sääli. Tänä päivänä ulkotaan vaan tuon netissä, mutta ei käänny oikealle. Sitten kun tulisi tilaisuus, niin sitten ei kelpaa. Tää on tätä hommaa tänä päivänä, ihmiset, kuulkaa se hyvät. Mutta varmasti tulee huonoja aikoja. Tää alkoi tää ralli siinä 2000-luvun jälkeen todenteolla pyörimään. Niin kuin sellainen ihan kauhea kulutusjuhla. Ja nyt sitä on mennyt 20 vuotta. Sellaista ihan älytöntä kulutusjuhlaa. Ja se ei tullut johtamaan mihinkään hyvää. Nyt on jo tää ylikulutusvuoden tää aika on mennyt jo, mikä päivä tää nyt oli, niin se on mennyt jo oikeesti vaikka kuinka ja paljon yli. Et se on jo ennen puolta vuotta toi homma kohdallaan. Ja se ei todellakaan ole mikään hyvä asia. Eli pitäis niinku enemmän vaan käyttää näitä tavaroita uudestaan hyödyksi ja
mahdollisimman pitkällä elinkaarella järjestää näitä tiettyjä juttuja. Eikä tuollaista kertakäyttöroskaa, mikä tänä päivänä tuntuu olevan se agenda. Ei oo niinku ihan hirveen hyvä asia. Mites tää nyt oikein? Menis. Sitä mä toivoisin, että joskus alkaisi tää terve touhu, niin alkais niinku siintämään silleen, että olisi kaikilla olisi niinku hyvä olla, niinku että kaikilla olisi tietyt jutut ja ilman että se niinku rasittaisi mitään luonnonvaroja ja näin. Siihen tuskin tullaan pääsee. Tämähän on loikka, tämä sähköautoloikka, niin tämä on taas hyppy todella ikävään tilanteeseen. Näin se vaan ihmiset menee, ikävä kyllä. Jaha, hommat jatkuvat täällä. On tällainen terapia-ajelu hieman. Mitäs täällä on? Lehmän ruokaa. Noin paljon on tullut jotain valkoisia pilkkuja tonne pellolle. Onpa kivan näköisiä. Hienoja ovat. Oikee. Suun mukaisia. En tiedä. Laitetaan muuten huvikseen tosta vähäsen. Pussi. Pussi tonne. Tonne noin. Kovasti on tällainen. Laitetaan vähän lämmintä tänne, kun alkaa tulee niinku kylmä meinaa täällä meillä. Taas homma vähän nitkahti eteenpäin. Mulla on tossa 1/6 sulake ja niitä saadaan sitten tässä tehtyä. Eteenpäin. Onks tää nyt jotenkin vähän vinossa tää juttu? Nytkö täällä alkoi taas satamaa vettä? Mä kun meinasin, että mä olisin mennyt vielä viettämään rentoa reissailua Soliferilla, mutta ei tässä näköjään enää mihinkään rennosti reissailla. Lappiin voisin lähteä, jos saisin jostain rahaa, mutta näillä näkymin tämän vuoden reissailut on reissailtu. Ellei sitten oikein hyvin käy, että sais niinku joulupukin maahan matkan tehtyä Soliferilla. Se olisi kans hienoa. Se olisi kans tosi hienoa, mutta en tiedä. Katsotaan nyt, miten tää juttu tässä nyt menisi. Miten tää juttu nyt tässä oikeasti menisi? En tiedä. En tiedä, kyllä tää on taas. Kyllä tää on nyt taas semmonen. Missäköhän mä oikeesti oon? Tuolla joku linkkimasto. Tosi korkealla. Pitäisköhän ruveta uutta puhelinta kattelemaan, kun mulla on tuo tilanne sellainen, että mullahan on ollut pitkään toi yksi puhelin tossa mulla ja kyllä se niinku vielä ihan hyvin toimii, mutta melkein siihen 5G-aikaa vois kyllä siirtyä. Kyllä se ainakin joissain paikoissa varmaan toimis paremmin se puhelin. Itse asiassa se ei kyllä oikeasti kyllä sillä käytännön merkitystä ole, mutta
kattelin mä vaan, että ei tuolla joku muutama satasen olisi halvimpia 5G-puhelimia, että se ei nyt varmaan maailmaa kaataisi, jos sellaisen hommaa. Sittenhän sen saisi kuitenkin käytettyä siinä internetin jakoa hyväksi, että sekin olisi ihan jees. Sekin olisi ihan jees mun mielestä. Mikä täältä tulee? Raktori. Se jäi oottamaan näköjään tonne. Osa se ehtinyt hyvin menemään raktori siitä. Onko siellä kärryn perässä? Ei sillä ollut mitään perässä. Se olisi ehtinyt hyvin menemään. Mä en tiedä miksei se mennyt. Vielä 40 rajoituskin tässä. No, se oli tonne päin meillä. Hyvin olisi ehtinyt menemään tuokin raktori. Totti näköjään varman päälle ja pelasi turvallista peliä, niin kuin tietysti pitääkin. Niin kuin pitääkin. Olisi se ollut kiva Lapissa päästä tänään käymään, tai tänä vuonna. Mulla on nyt 200-litrainen torppa tossa, että jos jollain on sitä dieseliä lahjoittaa esimerkiksi, niin sit voisi ajatellakin asiaa. Joku pikkuinen reissu tehdä. Tuossa on tosiaan 200 litran tynnyri on nyt olemassa, että nyt sitä dieseliä voidaan sitten ottaa talteen, jos sitä jollakulla on tarjota halvalla tai lahjoituksena tai jotain. Et nyt sitä voidaan tuohon ottaa. Tankki täyteen. Mä muistan joskus silloin, kun mä kävin Lapissa 2015, niin tämän auton takanahan oli tynnyri silloin ja sitten se käsipumppu. Ja no käykää katsoa se 2015 vuoden Lapin video, niin siellähän se on. Siellähän se oikeesti on. Ja silloin aina tankattiin tuolta. Sen verran Turkuun päästiin ja lyötiin sammiot täyteen kamaa. Ja sitten ei muuta kuin Vaasan ja Rovaniemen ja mitähän kautta sitä Lappiin silloin mentiin. Kemi ja näin. Ja siitä sitten Rovaniemelle ja sieltä sitten ylösi. Paluumatkaa piti tankata. Muistaakseni jossain Keski-Suomen kieppeillä piti tankata yksi tankki kallista ainetta. Muuten oli kyllä elämäni halvin niin kuin Lapin reissu oikeasti. Jos ajattelee silleen sitä asiaa. Vai oliko se muuten 16? Mä en muista, mutta sen mä muistan, että mulle liikkuva studio oli perässä. Se oli meidän asuntovaunu. Sehän ei ole asuntovaunu, mutta ei sitä nyt oikein mikään laki kiellä, jos siellä sitten torkahtaa. Niin siinä sitten tuli torkahettua ja keitettyä kahvia ja näin. Että studiohan se on hinattava laite, mutta ei sitä kukaan niinku, ei sitä kukaan kiellä. Se on ihan sama, että kun sä meet tonne nukkuu tonne auton taakse, niin ei tästä matkailuautoa tule, vaikka jos tässä nukutaan. Vaikkei tää matkailuautoksi on rekisteröity, tää on pakettiauto ja silleen, mutta jos sä lyöt tohon patjan ja rupeet siinä nukkumaan, niin ei se tätä matkailuautoksi muuta tätä hommaa. Et joskus vois kyllä vielä jonkun studioturneen tehdä. Joskus voisi vielä jonkun pikku studioturneen tehdä. Katsotaan onnistuuko se mitenkä. Mitenkä se onnistuisi. On muuten tämäkin tie mennyt aika huono silleen, kun ajattelee niin kuin, mitä tää oli esimerkiksi tossa mitä tää oli vielä niin kuin 3 vuotta sitten, 4 vuotta sitten. Tää oli todella hyvässä kunnossa tää tie. Nyt tää on niinku monttua ja urapaikkaa ja ties mitä paikkaa monttua. Sun muuta ihan älyttömästi, että niin se vaan rapistuu tämä Suomen tiestö. Kauheesti rapistuu ja rappeutuu. Rappeutuu tämä homma täällä. Se vaan menee. Niin se vaan ihmiset kuulkaas menee.
pitäisköhän meitin laittaa pitkät päälle tosta. Ei sen takia, että näkis, vaan sen takia, että tonne tulisi lämpöä tonne halogeenilamppuihin. Voi vitsi, sieltä tulee just joku vastaan. Sais lämmitettyä noita umpioita, että kun sinne kosteutta menee, niin se haihtuisi pois. Sekin on muuten semmonen puoli, että kannattaisi pitää välillä niitä pitkiä päällä pitkän aikaa, että tapahtuisi tämmöinen ilmiö, että kosteus poistuu. Kyllä tää hirveen paljon auttaa nää valojen näkyvyys. En mä ymmärrä noita länkyttäjiä, mitkä tulee länkyttää, ettei noilla mitään tee, on huonoja ja näin. Lisäpitkät on aina kotiin päin, oli ne minkälaiset hyvänsä. Vai miltä se niinku omaa silmää näyttää. Mä en edes jaksa nykyään noita länkyttäjiä öninöitä kuunnella, se on vähän sellaista. Se on sitä turhaa skeidaa oikeesti, mistä mä olen puhunut. Se on vaan sitä turhaa skeidaa. Ei sitä jaksa kyllä oikeesti kuunnella. Onhan sitä aina parempia juttuja olemassa, se on ihan selvä. Aina tulee parempia uudempi malli. Mutta ei se kyllä sitä tarkoita, etteikö tuollaisella vanhemmalla halogeenilampulla muka mitään tekisi. On vaan niinku jonkun kunhan pitää päästä länkyttämään, sitähän se on. Hyvät valot tää. Kiitoksia Henkalle lahjoituksesta. Mä oon ainakin tosi onnellinen näistä valoista. Mä menin muuten ohi, mulla olisi pitänyt tosta lähteä menee. No ei se mitään, mennään täältä samalla tuolla. Ihan sama, kunhan ei tulisi ketään vastaan vaan. Ettei tarvi sammuttaa noita pitkiä. Pikkasen nää saisi olla ylemmäs säädetty mun mielestä nää valot. Siellä jos säätövaraa säätää ylemmäs nyt niitä. Ihan karvan verran ehkä ylemmäs kääntäisi. Silleen, että toi valokeila, mikä tossa nyt on, tulee tohon, niin se saisi mennä tonne. Se saisi kyllä oikeesti mennä tonne 150 metrin päähän. Se menee mun mielestä nyt tohon joku 50 metrin päähän, vaan menisikö vielä lähemmäs 20 metrin päähän. Et kyllä ne sais olla vähän ylemmäs näyttää, kun kuitenkin on kysymys lisäpitkistä. Mustahan sieltä joku tulee vastaan. Tai valo hehkutuksesta päätellen, onko katuvalo. Se olikin katuvalo muuten, mikä siellä paisteli. Et kyllähän toi nyt näyttää tonne, joo. Mut sais se nyt olla vähän pidemmälle. Tiesittekö, että pitkien ajovalojen käyttö tällaisella valaistulla osuudella, niin sitähän ei saisi harrastaa kai. Muistaakseni sellainen pykälä oli joskus. Tosin nyt mä en tiedä, mitä se tieliikennelaki sanoo, mutta kyllä mä nyt käytän tässä näitä pitkiä kuitenkin edelleen. Edelleen minä näitä tässä käytän ja hyväksi käytän. Näin. Meillä valot palavat. Valot ovat tarkoitettu käyttöä varten eikä reservissä pitoa varten. Näin ne toimii. Mennään tänne päin. Nyt on taas homma kohdallaan. Nyt on taas homma kohdallaan. Se olisi muuten perjantai taas kohta kolkuttelee tässä. Tai siis eihän mä tiedä milloin tää video teille tulee. Mulla on nyt sellainen pikku bufferi tässä tarkoituksella tehty, kun mä en aina kerkeä ja tässä on monta muutakin juttua, että mun pitää aina pystyä reagoimaan näihin muuttuviin markkinatilanteisiin. Nää on oikeesti ton Kelankaan niin muuttuvia nää tilanteet, niin mun pitää teille sitä viihdettä olla tässä järjestää. Tiedätte missä mennään. Kun mä tiedän, että siellä ihmiset tykkää katella näitä, niin koitetaan pitää homma sellaisena, että teille nyt tuli saada kerran päivässä jotain. Joskus siitä on kyllä vähän sen livetty, mutta yritetään pitää kerran päivässä teille vähintään jotain viihdykettä. Tuo tuulilasikameraakin voisi teille laittaa ainoa, vaan siinäkin on muuten hirveä työmaa noita editoida, kun
kun siinä on semmoinen pikku juttu, että siinä menee niin kauan aikaa. Siinä on hirveä työmaa katsella sieltä, kun esimerkiksi tämmöiset paikat, mä käyn jossain tietyssä paikassa X. Ja sitä ei haluta teille näyttää, kun on se yksityisyyden suojakin olemassa, niin ei kaikille näytetä, missä mä ihan kuljen. Sen takia siitä yhdestäkin nyt sieltä tulee just muuten tulee linja-auto. Lasketaan se linja-auto ensin tästä menemään. Mä haluan peruuttaa tän tähän näin. Nyt. Katsotaas tää. Mulla on ilmeisesti pakkivalopala. Tää rupee lamp defektiveen väittää. Kovasti. Vapaa-aika.com todennäköisesti aina kalliimpi. Luultavasti. Noin. Nyt on. Ai kun siellä oli vaan mainot, niin tuli vaan niin mieleen se. Pääskös tää nyt tähän? Olisiko tää nyt tässä? Tähän jätetään tää homma. Kiitos paljon lahjoituksesta. Oho, meni pusserissa. No nyt sille ehkä enää mitään väliä. Nyt tuli. Tosi hyvää tavaraa. Siinä on näköjään tällainen relekki olemassa. Millä tätä ohjataan? Onko tämä 12 voltin rele vai 230? Mutta tuolla pystyy ohjaamaan virtaan. Siinä olisi tällainen kontaktori. Siinäkin olisi näköjään vähän tällainen. Tässä on jo vähän miehekkäämpi malli. Sitten tossa olisi nyt se kutonen, mitä mä kaipasin. Toskin on muuten kontaktori. Ai, nyt on. Mikäs tää? Tää on 16-nen C-käyränäinen. Mikäs sä oot? C6. C6 kontaktoreita on nyt vaikka, kun nyt niitä ei enää tarvitse sitten enää varmaan ikinä. Tässäkin on vähän tällainen isompi. Tai isompi ja isompi. Rele. Mikäs sä oot? C6. Tämähän on monta kutosta nyt. Tässäkin on kutonen. Ui, kun on. Nyt niitä kolmosia vaan tarttis vielä. 16 ne kontaktori. Siinä tuo. Mikäs sä oot muuten oikeesti? Tää on 2-ampeerinen sulake. Tuolla kärjellä. Mikäs tää on? B6, se on Pertta käyräläinen. Otetaan mieluummin tuollaista C-tä. Tollanen. Tästä pitäisi vaan saada tää. Lähteekö se muuten mitenkään helposti siitä? Lähteekö tää muuten tästä irti? Mä en kyllä tällä kytkimellä tein tosiaan sen mitään. Tähän lähti tästä irti. Siinähän on C6 suoraan. Siinä on 6 ampeerin malli. Toi on hyvä, mitä tarvitaan. Sitten on
Siinäkin. Nyt niitä on. Siinä on näköjään ihan uusi. Mitäs tämä on? Kymppi. Kymppi on siinä. Tossa on niitä kutosia. Kymppi ja mikäs tää nyt sitten on? Siinäkin on kutonen. Tuolla kärjellä. Pitäisköhän noit kärkkiä ruveta kytkemään oikeasti noihin, kun sillä saisi sen jonkun valon palamaan silleen, että näkisi heti, että on jotain vikaa. Kiitoksia lahjoituksesta.